Tervehdys! Esittelen teille tässä nyt todella näyttävät, vahvat alumiinista valmistetut uimaportaat, jotka ovat täysin ruostumattomat ja kestävät. Nämä ovat valmistettu neliömuotoisesta alumiiniputkesta, jolloin saadaan huomattavasti vahvemmat taitokset uimaportaisiin kuin pyöreän putkeen tehtynä. Näissä on kääntömekanismi, jolloin pystymme kääntämään nämä kevyesti veteen. Uimaportaissa on vahvat, miellyttävät kaiteet, jotka helpottavat veteenmenoa ja sieltä ylösnousua. Lisäksi näissä on pikakiinnitys, jolloin on helppoa ottaa nämä syksyllä ylös ja keväällä laittaa taas paikoilleen. Elikkä jos kaipailet kunnollisia, vahvoja, tyylikkäitä uimaportaita, jotka eivät ruostu ja kestävät vuosia, niin tässä on sinulle sellaiset. Nämä ovat myöskin todella kevyet. Tämä on helppo kääntää ylös vedestä käytön jälkeen. Ja kun nämä on vain ylös nostettu, niin silloin raput pysyvät aina puhtaana, eivätkä limotu. Portaissa on myöskin miellyttävät, leveät askelmat, jotka on kuvioitu niin, etteivät ne ole koskaan liukkaita ja ovat jalan alle miellyttäviä. Tässä sinulle uimaportaat, joista on iloa vuosiksi. Nämä uimaportaat eivät ole markkinoiden halvimpia, mutta ehkäpä parhaimpia suomalaista laatutyötä.